Hyvää huomenta, Väänäsen Pekka. Ja, mä tuun tuosta Askolasta. Mä omistan veljeni kanssa semmoisen Vakkolan Voima Oy-nimisen vesivoimayhtiön, pienvesivoimayhtiön ja siihen liittyen kolme eri voimalaitosta. Kuinka moni teistä on katsonut yhteisvastuukeräyksen kampanjamainoksen, jossa on semmoinen pienvesivoimalaitos ja Joosua poika perho kalastaa Perhonjoella? Käykääs katsomassa nyt. Joo, siellä joku käsi nousee. Kiitos. Siinä on vähän niin kuin semmoinen sama fiilis, mitä siellä meidän paikoissa, että ne on vanhoja rakennettuja kulttuuriympäristöjä, joissa on käytännössä ollut keskiajalta lähtien jo pienvesivoimalaitos. Ja mä oon myllärin poika, sahurin poika ja kasvanut semmoisessa ympäristössä. Ja mun mielestä ne laitokset sopii niihin miljöisiin enemmän kuin ne on niin kuin kuuluu sinne, niin kuin niiden pitäisi kuuluakin. Ja pidetään niistä huolta ja tehdään niitä jopa jossain määrin vielä lisää. Se on niin kuin mun viesti tässä. Ja minkä takia? Sen takia, että esimerkiksi tuommoisella yhden kilowattitunnin tai 1000 kilowattitunnin pienvesivoimalaitoksella niin tehdään vuodessa noin 5 gigawattituntia energiaa, mitä meidän laitokset yhteensä esimerkiksi vuodessa tuottaa. Ja tällä vähennetään, mitä tuossa Raimo alustuksessa puhui, niin sitä hiilidioksidipäästöjä konkreettisesti 400 tonnia vuodessa. Eli tuommoisella yhdellä gigawattitunnilla. Ja siitähän tässä on kyse. Ja rikkidioksidipäästöjä 2,6 tonnilla. Sitten otetaan seuraava dia. Kääntyykö se tuosta? Joo. Eli tuossa Raimo sanoi, että 220 laitosta. Meillä on suurin piirtein jo se määrä, tuossa on eri lähde mulla, niin käytännössä uusiutuva energia on siis vielä otettavana. Meillä on ollut historiassa noin 4000 myllyä. Siellä on erittäin paljon käyttämättömiä myllypatoja, käyttämättömiä käytöstä poistettuja laitoksia. Ja nyt kun lähdetään siitä, että koskivoima on ikuista voimaa, sillä jolla on vesiluvan oikeus, vesilupaa, niin on oikeus rakentaa se voimalaitos uudestaan sinne ja sitä kautta aika pieniin toimenpitein saataisiin vielä lisää tähän maahan tätä voimaa. Ja sitten yksi huolenaihe on mulla se, että näistä yli puolet näistä laitoksista on tosi vanhoja. Niin kuin meidänkin laitokset, niin kaikki on sieltä 1900-luvun alkupuolelta, milloin ne on siirretty niin kuin sähköntuotantoon. Toki, niin kuin sanoin, ne on ollut sieltä keskiajalta jo voimassa. Ja sen vuoksi heitän tuossa luvun, että alle megawatin tasoisia laitoksia, niin meillä on saatavissa, otettavissa energiaa, niin noin 1000 kilowattituntia vuodessa lisää. Eli minivesivoimaa ja pienvesivoimaa, joka on 1-10 megawattituntia, niin noin 392 gigawattituntia, eli niitä isompia laitoksia. Ja käytännössä se potentiaali on noissa vanhoissa laitoksissa ja vanhoissa padoissa myllyissä, eli sinänsä uutta energiaa, uutta niin kuin uusia mylläyksiä sinne koskeen ei tarvitse tehdä, mutta pidettäisiin huolta niistä vanhoista olemassa olevista laitoksista, jotta meillä se kulttuurihistoria kauniissa rakennetuissa ympäristössä säilyy ja voidaan niillä vanhoillakin laitoksilla vielä jatkossakin tehdä energiaa. Eli paljon käyttämättömiä laitoksia, joihin vaan kone sisälle. Kiitoksia ja keskustellaan sitten tuolla tauolla lisää mielellä. Kiitos.